ollaan tässä muutama viikko Kaireella rännitelty ja me ollaan kerätty rihiloista kaikki rikastet talteen. Matot on vaan pesty. Meillä on tuolla tuommoinen ämpärillinen. Siinä on mitä koska 3/3 ämpäristä, 2/5 ämpärillistä rikastetta. Ja sitten meillä on tämmönen hieno lelu saatu tuosta naapurista laita. Oikeastaan ei se naapurista, samalla valtauksella toimii nämä yhteistyökumppanit, voisiko näin sanoa. Ja tämmöisen me saatiin lainata, tämmönen niin sanottu kultakoiri. Meillä ei ole hirveästi käyttökokemusta tämmöistä vehkeestä, joten saa nähdä mitä tässä käy. Periaatehan on hyvin simppeli, että se on niinku käytännössä koneen vaskooli, eli itse asiassa virran päälle hetkeksi siihen. Elikkä homma toimii sillä, että rikastetta syötetään tänne pohjalle. Kultapainonpä lähtee nousee spiraalia myöten ulos. Ja pieni pumppu nostaa vettä koko ajan tähän. Puhtoo siis tavarana, tuossa näkyykin pikku kiviä pyörii. Ja kulta sitten nousee tätä spiraalia pitkin tuohon keskinavalle ja lopulta tipahtaa tälle puolen tuonne lasipurkkiin. Tai ainakin teoriassa näin pitäisi tapahtua. Mutta saa nähdä, kun me ruvetaan tätä värkkäämään tässä, että miten siinä lopulta käy. Minusta näyttää, että tämä putki ainakin soittaa jotakin vähän väärään paikkaan tällä hetkellä. Että meidän pitää vielä hienosäätää sitä hieman. Meillä on tietenkin tämä Villen seuloma tavara täällä, niin me käydään tämä ensin läpi. Jos siellä on vaikka korrokiviä tai vaikka vahingossa vielä isoja hippuja jäljellä. Eli tässä on melkein 2 viikon eestä, josko yhteensä ehkä viikon rännityspäiviä eestä, niin tavaraa. Ja katsotaan mitä siinä on. Seulotusten rikasteista etsitään granaatteja, korundeja ja kaikkea muita mielenkiintoisia kiviä, mitä sieltä nyt sattuu löytämäänkin. Varsinaisia kultahippuja en ole vielä toistaiseksi onnistunut löytämään täältä. Ne vois päätyä sen esimerkiksi, jos ei niitä vaan huomaa, kun rihloja tarkistetaan. Mutta ehkä vielä jonain päivänä. Mulle. Tästä kyseisestä seulomiserästä tosin ei löytynyt niitä kultahippuja ainakaan, mutta muutamia melko komeita almadiinigranaatteja, mitkä näkyvätkin tuolla kuvassa alaoikealla. Mulla on aina sellainen märkä unelma, että pitää raapata, että se tosta kaatuu iso hippuista. Ei ole vieläkään. No, jätetään nyt kuitenkin tämä kivien tonkiminen siksiin ja palataan takaisin kultakoiran äärelle. No niin, lähdetäänpä testaamaan. Näyttäisi kamera toimimaan taas vähän skitsoille. Eli periaatteessa idea on, että tänne laitetaan rikastetta. Ja toivon mukaan me nähdään, kun kulta lähtee nousemaan tuolta spiraalia pitkin ylöspäin. Tuolla menee itse asiassa, näkö? Tuolla menee hengittämiä. Kyllä siellä menee. Joo, ja ilmeisesti kun tähän tarpeeksi syöttää tavaraa, niin se rupeaa hiekka tästä tippua yli tosin. Edelleen omistaja sanoi, että tästä voi myös ottaa tästä päältä tämän kevyen pois. Ja tää pitäisi teoriassa olla tyhjä. Mä mietin, että teköhän ottaa varmaan siis talteen, jos ei se olekaan tyhjää. Niin tuossa meillä on kyllä yksi ymmärrän ämpäri, niin ei sinne vaan. Oi, tämä on kyllä painavaa tavaraa, kun se täytää rautaa. Oh. Niin, minusta tuntuu, että se silloin aluksi toimi parhaiten, kun silloin näkee jopa kultaa niin tuossa. En tiedä. Joo, mutta ei tämä kyllä näin ole hyvä. Mitäs me sitten loivennetaan kulumaan taas? Loivennetaan. Tää on vähän tämmöstä kikkailua, kun ei ole mitään hajua tämmöstä vehkeestä. Mennäänkö yliloivaan kulmaan, eli mennäänkö loivempaa kuin aluksi? No kokeillaan, niin samahan sen. No niin, nyt. No okei, tämä tuota. Nyt näyttää siltä, että meillä kohtaa on purkki tänne hiekkaa. Me veikkaan, että meillä on iso ongelma on tällä hetkellä nuo vesisuihkut. Pitäisikö me ottaa vähän aikaa stoppia ja puhalletaan tuo putki auki? Niin joo, sekin soppi on. Katsotaan mitä se tekee sinne näin. Otin tuolta tuon purkin, johon kulta pitäisi tippua, että me tyhjennän sen tähän. Voi vaskoolin nähdä, että tuliko sieltä mitään ees. Hiljaisen näköistä, kun me tiedät, että tuossa rikasteessa kyllä kultaa on. No, on siellä muutama. On siellä.
Kyllä se näyttäisi toimimaan silti. Ai onks siellä kulta? No onhan täällä. Älä hitos. Siellä näkyy hengettömien perusti. No joo. Silti. Hetken, miksi on päällä? Siellä ei takana mitään siellä. Ai ei, nyt ne meni. Kaikki isoimmat meni nyt. Ai saakeli, mitä sinne ne meni ne kaikki. Kilo meni hukkaan. Vähintään. Oli Semmoinen mieleen tässä nyt. Mehän unohtu laittaa saippoa tähän kokonaan. Nämä on muuten taas ihan tukossa. Ihan pikkutilikka. No, määrittelepäs se pikkutilikka. About tuon verran. Lähtee tuo pintajännitys tippumaan. Katsotaan mitä se tekee. Tosiaan me otetaan kaikki talteen tuolla ympäristössä. Se varmaan pakko käydä vastaamassa, koska minä en tähän laitteeseen luota, mutta se mikä tässä nyt ensimmäisenä ahistaa otetaan ihan järjettömän hiasta. Mä en tiedä onko tässä nopeampi kyllä kuin vaskata. Siellä pitäisi olla kultaa pullo täynnä. Jospa ei ihan pullo täynnä, mutta on melko kahvin näköinen kyllä tuo lieju mikä tuolla on. Mitäs siinä purkissa lukee? Venäläinen hapankaali. Selvä. Kaupahan tuo nyt onpas myllyttää tuossa niin saahan tuo loppu tuonne menemään. Tuolla taas on suihkuongelmia vanhalla miehellä. Sinnepä se menee. Tää on kyllä tämmönen hypnoottis. Kato purree näiden hanskojen läpi. No. Onpa kyllä. Ja tässä arvotaan nyt sitten, että kauanko me pyöritään tuota, niin missä vaiheessa me ollaan sitä mieltä, että tuolla pohjalla ei enää ole kultaa. Aika hankala on nyt arvata tämä homma kyllä. Mutta joka tapauksessa me vaskataan tuo erikseen ja ehkä, en mä tiedä, en tiedä, pitääköhän tuokin vaskata vielä. Lyön virta poikki nyt ja sitten aletaan tutkimaan tarkemmin, että mihinkä ne kullat kaikki meni oikeasti. Periaatteessa tuolla ei pitäisi olla mitään, eikä tuolla. Mutta täällä pitäisi olla sitten jotakin. Ja sitten kysymys kuuluu, mitä täällä on. No ei siellä paljon ole kyllä. Eikä mä näe täällä semmoista yhtä isoa, jonka minä luulin nähneeni rännissä. Mä epäilen, että meillä on jossakin muualla nyt kultaa kyllä. Onhan nuuta siellä, mutta saapa nähdä. Pitämme tämän hollilla ja lähdetään vaskaan nuo ämpärit ja tuo vati. No niin, ollaan täällä vaskauspaikalla ja tuossa Ville otti tuon, hetkinen, mitäs tuolla? Tuo oli sitä sakkaa, joka oli heitetty yli äyskärillä. Ja sitä jäi vielä jonkun verran ihan kaikki sopinut. Katsotaanko tuossa mitään. Sitten me otan tämä mikä jäi sinne kultakoiran niin sinne miksi sinne spiraaliin, niin kuin, joka ei noussut. Niin katsotaan mitä näissä nyt on, että onnistuiko meidän säijät ollenkaan vai mitä, mihin se kulta meni? Vai oliko se oikeasti kaikki siinä mitä saatiin? Tosin se on tuolla sitten se loppusaali. Ja vaskataan se kunnolla. Täällä mulla on peltivasko oli täällä veen alla, jolla voidaan tehdä tommonen tarkkuusvaskaus sitten. Joo, siinäkin sulla on hyvä härpäs, mutta päästä kiinnittää millä se tuntuu vaskata ja rikastetta. Niin joo, tää on vähän erilainen. Se on hieman erilaista. Jos kaikki menee hyvin, niin kummastakaan näistä ei ole yhtään mitään. Niin. Niin silloin voi sanoa, että kultakoira toimii. Silloin voi sanoa, että kultakoira toimii, vaikka ne asetukset oli varmaan jotakin ihan käsittämättömää. Hatusta vaan. Mutta joo, me täällä Kaareella en välttämättä keksi tuommoiselle hirveän isoa hyötyä. Koska ei tää rikasteet, tässäkin on 2 viikon rikasteet, niin ei tää silti ole mahdoton homma vaskata. Mutta tuolla naruskalla, niin siellä tulee sitä rautaa ihan käsittämättä joka päivä. Niin. Et siellä se voisi olla. No niin, katsotaanpa mitä täällä. No onhan täällä. Kyllä täällä on kyllä tavara. Joo. Ei siellä ihan mahdottomasti ole. Mutta en tiedä näkyykö tuohon kameralle, mutta kyllä siellä jotakin. Et meillä varmaan joko asetukset on
oli vähän ohitte tai jotain, mutta tuomarihan siinä on. Joo. Taian jättää kultakoirat hankkimatta vielä toistaiseksi. Tietenkin asiahan olisi auttanut huomattavasti, kun olisi vähän perehtynyt tuon laitteen toimintaan, mutta kun se tuli vähän yllättäen lainaan. Niin. No niin, me saatiin vaskattua tai Ville vaskaili tuossa, ja me vähän viimeisteli sitä niin sanottua hylsymaata, mitä me lusikoitiin pois siltä. En tiedä, oliko me liian hätäisiä vai mikä oli, mutta siellä oli ihan hemmetisti kultaa. Elikkä me toisin löyttiin joka saavista, mistä me otettiin kultaa. Tää nyt on ihan mennyt sille kaikkien sääntöjen mukaan vissiin, että ehkä me taitaa jättää tuommoista kultakoirien jollekin, jotka saa käyttää niitä. Tosiaan niin sanottu, niin minusta se ei ollut kauhean paljon nopeampi kuin tämä vaskaaminen, mutta joo, me ruvetaan nyt siivoamaan tuo seuraava pannu ja katsotaan kuinka paljon me totaalista saatiin siis 2 viikon ajalta riiloista. No joo, siinä on se, mitä kaikkea saatiin tuolta 2 viikon pesujen jälkeen rihloista. Mä arvioin sitten tuossa ehkä semmonen 10–20% siitä mitä matosta saatiin, että se matto kyllä toimii tosiaan ihan järjettömän hyvin. Väitän, että yli 80%, jopa 90% ihan kevyesti otti talteen. Me alettiin vähän ihmettelemään tuota meidän aiempaa epäonnistumista, kuinka se kultakoira, niin kuinka me löydettiin sitä kultaa joka kasasta, mitä me otettiin. Ja me sitten haettiin, kun se on tässä samalla valtaukselta se tuo kultakoira tuosta naapuri kaivajalta, joka kaivaa tässä minun kanssa samalla valtauksella. Me sitten ajattelin, että me tarkistetaan heidän jätellä ja haettiin sieltä yksi vaskoolillinen jäteläjästä. Kun me tiedän, tai he näytti mulle miten tuo kultakoira toimii. Mietin, että tehtiinkö me jotakin väärin, että vai kun me myös tehtiin kaikki oikein kuitenkin omasta mielestämme. Sitten me tarkistettiin heidän jätelläjä, niin kyllä vain. Siellähän on kultaa vaikka kuinka mennyt heillä yli. Joo, meillä ei ihan mennyt nappiin tämän vehkeen kanssa, mutta ehkä se varmasti saa viritettyä, kun jaksaisi hinkata sen kanssa. Ja pitää tuolla naapurillekin sanoa vähän, että tärkeistä on asetukset, koska se antoi mulle jonkinnäköisen käsityksen, miten tää toimii, mutta meillä meni ainakin pahasti yli. Niin hyvin suurella todennäköisesti heilläkin on mennyt sitten yli, niin tarkistavat ainakin sen, mutta joo, tämmönen viritelmä seikkailu. Me siirrytään sitten tästä iltapuhja, puhalletaan kullat ja aletaan pakkailemaan yöpuulle. Mutta joo, tämmönen touhu tällä kertaa Hämeenlästä, että jos tämmönen kikkailu ja räpellys kiinnostaa, niin painakaa niitä peukkuja ylös ja alas ja tilatkaa kanavaa, jos ei ole vielä semmoista tullut tehtyä. Jees, katsellaan.